Timppahan nyt Amerikassa viettää tänään oikein syntymäpäiviään siellä. Timppa on vähän reilu viikon poissa ja mulla on sitten tietysti asiakastöitä ja sitten vähän viimeistelyä tässä, että saadaan tää ajokuntoiseksi, että päästään sinne näyttelyyn sitten siirtämään trailerilta tää sisään. Ja Lasse on kanssa hetken päästä täällä, että täytyy Lassen kanssa vielä tsekkaa tästä viikat hommat tästä buikista, mutta siinä alkaisi olla kaikki verhoiluhommat tehty. No huomenta. Huomenta. Oliko Timolta semmonen kiva kuva sulle? Tuli. Timppa laittoi tällaisen. Kans löytyi karsuntoppinen auto sieltä. Kattokuva. Joo. Mitähän tosta pitäisi ymmärtää? En tiedä, ainakin tää on jonkun. Tämmönen. Eikä me voida näin jyrkkiä kulmia. Ei me noin huonoa. Me ollaan pystytä. Me ollaan linjakkaampi. Joo, kyllä. Streamline pitää olla. Kyllä. Alright. No niin, pitäisikö katsella vähän tuonne sisälle? Onko kaikki nyt varmasti? Joo. Joo, sisälle on saatu hattuhylly asennettua ja hattuhyllys oli semmoista dramatiikkaa mukana, että siinä on kaikki materiaali, mitä oli jäljellä. Et enempää ei olisi ollutkaan. Vähän jäi semmoista kangassilppua, mutta siitä tuli oikein hyvä. Tuohon kun mietittiin materiaaleja, niin Amerikassa on tämmöinen SMS Fabrics, mikä toimittaa vanhojen autojen siis alkuperäismateriaaleja. Sitten löytyi tuommoinen Buikin kangas, olisiko se ollut vuodet 59. Ja missä vielä sattumalta, niin värit matchaa erittäin hyvin. Tuommoista kuparia ja valkoista ja tummempaa ruskeita, niin ne sopii tähän autoon aivan täydellisesti. Sitten kun siellä on tuo tähti taivas, mutta se on lattialla, tuo hieno matto, niin tämä on. Sen takia mä haluaisin tänne, aina kun se näyttelyssä on jossain, niin sisävaloja. Se tulisi tämä koko idea esiin. Joskus illalla nukkumaan mennessä, niin tuommoinen ajatustyö jää päälle, että ei meinaa saada unta heti. Ja silloin se on hyvä projekti. Ja nyt kun sattuu olemaan asiakkaana vielä tämmöinen itsekin käsityöläinen, niin ymmärtää sen tekoprosessin, että kaikki ei ole pelkää tekemistä. On myös sitä suunnittelua, miettimistä, kokeilua jopa, että onnistuuko se näin. Sitten tulee motivaatio tehdä. Se on tärkeä se motivaatio ehdottomasti. Ja arvostellahan saa, että minkä näköinen tämä on, minkä tyylinen tämä on. Mutta työlaatu ei saa arvostella kuin ammattilainen toinen. Mä oon sitä mieltä. Mahuit sä tonne hyvin? Istuu. No ihan kelvollisesti. Mahuinkohan mä tonne? Mun pitäisi koittaa varmaan myös. Mahdun mä just se just. Timo on tehnyt tämän just oikeaan mittaan ton tuulilasi. Just se just näkee meikäläinenkin, mutta pystyn jopa peruuttaa. Et jopa takalasista näemme jotain. Eikö? Et ihan on tyytyväinen, että 10 Miika mä voisin antaa itselleni. Tää mua vähän häiritsee tässä tämmönen pieni poimu. Mutta se on täyden. Meillä voisi olla Lasse muuta kahvia tuolla. No juodaas välillä.